Moro, se olisi täällä Jesseboy ja Mikuboy taas. Tänään me pelataan vähän Bloxburgia. Me ollaan rakennettu Teimon kauppaa ja nyt päästään sitten täyttää. Tää on part 4 ja Miku voi sitä vähän sillä täytellä, niin mä mietin, että mihinkä mä voisin laittaa tuolta jääkaapista jo noita ruokia valmiiksi. Joo, tämä canned beans. Mä otin milkkiä ja mun canned beansit lähti. Voi. No mä juon sen milkin. Laita siihen tiskille, mä siirrän ne siitä. Joo. Mutta leivon niitä asioita, äläkä ota muu jääkaapista. Voisi tehdä loaf of bread, koska tätähän me leipää tänne kauppaan. Joo, se on vähän niinku pakko. Se on laivin, että täällä kaupassa on leipää. Tai Lauriika haluaa käydä löytää tänne kauppaan. Mikael, pidetään tässä homman päällä ne, mistä saa ottaa itse. Joo. Mä voisin ottaa täältä vähän banana. Banana. Mä sitten näille hyllypaikka vaikka tosta noa. Ja mä teen tähän lihatikkuun. Miku. Sä saat sitten samalla olla kaupan täyttäjä. Tai Miku. Laita vaikka tähän kaupan lattialle ne, mitkä on jo valmiita tuotteet. Oh no, mulla on 5 akkua. Mä käyn hakea powerbankin, niin mä katkaisen kuvauksen siksi aikaa. Heippa. No niin, mä sain haettua powerbankin ja nyt mä sitten laitan Tää? Mä teen tää pecan pie. Joo. Mä teen tää piirakoita. Toho kaikki keitot ja puurot toho sinisen tason päälle. Mutta kaikki muut mä vien hyllyihin. Tää mainostaa, että täällä leivottuja. Joo. Sun pitää tehdä täällä tosi paljon näitä lisää asioita. Saanko Mikael mä lähteä sun autolla hakemaan kaupasta asioita? Mihin mä muffinsit pistän? Pistän nekin siihen pöydälle. Mä siirrän ne hyllyyn siitä.
No niin, mä tulin nyt takas. Mä ajoin vahingossa jokeen, niin mä en käynytkään. Hakee autoja ja hakee noita asioita, mutta en mä ota mun jääkaapista. Miku. Ja nyt mä pistän näitä tuotteita omille paikoillensa aina yhden vaan joka kohtaan, niin sä saat niitä sitten. Leiposinko mä tää sen jälkeen, kun mä siivoin napoa? Noin vaikka muokin. Ja se illalla mä siivon kauppamyykki, mä siivon kauppaa, että päästään kotiin ja Miku. syömään Miku. aamulla Miku! Mitä? Nyt ei oo ton aika. Kun nyt on sen aika, että sä kuuntelet mua. Mä laitan tänne jokaista asiaa yhden paikallensa ja sä sitten niitä lisäilet. Koska se on sun työs. Tästä tulee vähän pidempi episodi. Mä otan Tää tuo pian, eiku eikö tuon se kotomaisen kakkuja? Mä opisin. toit sä tämmösen jonkun. Tuo keksi. Tää lahkera leipuri todellakin. Tuo soppaa. Sä oot sitten täyttäjä. Leipuria täyttä. Sä leivot aina silloin, kun nappo on auki ja kauppa kiinni. Sitten kun sä oot siivonnut kaupan. Eikö tää nyt kotia pöksää? Ei se nyt kotia jaksa lähteä. No niin, eiköhän tää episodi alkaisi ole tässä, jos mä jos me ensi jakso alus vähän leivotaan ja sitten aukaistaan kauppa, jos vitosjakso on vähän semmoinen spesiaalimpi, pidempi. Ja nyt meni sopivasti sähkökin, niin tähän mä nyt lopetan, eli heippa!